Nyt palataan ajassa 11 vuotta taaksepäin 15-vuotiaan Joonaksen mopoaikoihin ja aletaan kunnostaa tommonen Yamahan raato, mikä tänne hallille on ilmestynyt. Ja tällä videolla nyt aletaan purkamaan sitä ja katsomaan vähän, että mitä sitä kaikkia löytyy korjattavaa ja fiksattavaa. Ja sitten tulevissa jaksoissa laitetaan ne tietty kuntoon. Kuten kuvasta näkyy, niin melko raatohan se tällä hetkellä on ja se pitäisi nyt alkaa tässä pikkuhiljaa laittelen kuntoon. Kyseessähän on siis Yamaha DT, vuosimallia en edes tiedä. Ainut asia, mitä mä tuosta tiedän, niin on se, että se ei lähde käyntiin. Sitä on ilmeisesti yritetty käynnistää, mutta ne ei ole saanut sitä käyntiin ollenkaan. Ja sitten se on jäänyt tuolle mallille. Siihen on onneksi täällä hyllyssä tuo polttoainetankki ja penkki ja puuttuva kate ja putkenpätkä, että ne ei sentään puutu. Mutta joo, eikä se. Laitetaan tuosta vähän lisää lämpöä halliin ja lähdetään pesuhommiin. Tää ihan ensimmäisenä pestä se ja sen jälkeen alkaa purkamaan ja katsomaan. Se oli se moottori sen verran likaisen näköinen ainakin, että otetaanpa siihen tuosta vähän tehokkaammat puhdistusaineet ja suihkutellaan ne tuonne vaikuttamaan. Lastetaanpa heti nuo kaikki moskat pois täältä lattialta. Tämmönen maalattu pinta hallin lattiana, niin ei vois huonompaa taas olla. En ymmärrä, miksi tämmöisiä asioita pitää säästää, kun tehdään halliin. Pitäisikö laittaa aina kunnon epoksipinnoitetta tai joku vastaava. Jos pinnoite on semmonen, että kun auto hetki seisoo tässä paikalla ja sitten lähtee liikkeelle, niin se pinnoite jää renkaisin kiinni, niin ei oo kovin hyvä. No niin, nyt sitä on enimmät pesty pois, niin aloitetaan vaikka katteista purkaa. Nehän tuossa vähän niin kuin ensimmäisenä haetolla. Tuolla maskilaite kyllä en näe yhtään mitään. Hyvä paikassa on kyllä vähemmän enemmän viritelmiä. Ottaa seuraavaksi nuo ilmaohjurit tuosta. Muut katteet nyt on pois. Joo, hoksin tuossa lokaria irrottaisi, että sehän pitää rakentaa jonkunnäköinen pukki, että saa renkaata pois. Muuten aika tympiä nuo renkaat ja kaikki irrotellaan. Häätyy jostakin puusta rakentaa se, mutta tässä nyt kun ramppaa 2 tallin väliä, kun kotitalli ja sitten me toinen halli täällä, niin nyt on sitten kaikki leikkuuvehkeet siellä toisella hallilla, millä työstää tuota puuta. Niin. Pitää koittaa jonkunnäköinen kötöstys saada aikaiseksi. No joo, missään nimellä mikään optimaalisia on, mutta jospa se siinä nyt pysyy. Tätäkään ei tarvitse paljon enää kyllä käyttää, tätä eturengasta. Näissä iskareissakin on vähän jotakin hämärää. Toinen on ihan jumiisa ja eiköhän nämä ihan kuolleet. Pitää katsoa, saako niitä enää elvytettyä vai pitääkö mitä sitä jostakin erittäin halvalla korvaavat. Nyt on lokarit pois ja ilmaohjaajat pois. Nyt on kaikki katteet pois, niin irrotellaanpa seuraavaksi tämä putki, tai siis no, tämähän on käytännössä irti. Tuolta nuo jousut irrottaa ja sittenpä se siitä pitäisikin tulla. Sehän on tiukka. Ei siinä pesussa nyt ihan kaikki lähtenytkään. No, se haitti. Pitää alkaa ihan tarkistaa, että tulee sinne kipinä, että ei ole missään sähköisen vika, kun ei lähde käyntiin.
Ei oo siitä kiinni, aina katseille käyntiin. Otetaan nyt tuon lämpöpelti tuorevoitelusäiliö ja sen jälkeen pitää laskea nesteet. Sitten me saadaankin alkaa moottoria sieltä irrottelee kaikki vaijerit irti ja muuta. Kyllä se sitä eteen. Eli tästä irrottaa tuo koppa, että saa nämä tuorevoitelun nuo öljyn tulo- ja menoletkut pois. Saa sitten irrottaa tuon tuorevoitelusäiliön. Samalla irrotin tuon vaijerin tälle. Tää hakee seuraavaksi kun astia ja irrottaa nämä öljylinjat. Tuorevoitelusäiliö siitä lähti ja irrottelin tämän luistimen tuosta kaaserista. Sitten nestetkin täällä valluu pois. Aina se tulee hirviä sotku näitten kanssa. En voi ikinä mennä kerralla tuonne astiaan. Se on sitä motorsporttia. Siitä lähti kaasari irti. Taas joku komia viritelmä ollut täällä kaasarissa ja ilmanputsarin välillä. Tehdäänpä sittenkin suunnitelmien muutos, koska pitäisi purkaa nämä kaikki sähköt ja kaikki, jos haluaisi ton moottorin pois. Mun ei periaatteessa koko moottoria tarvitse irrottaa, kun mä käytän vaan tämän yläpää sylinterin ja kannen pois tuosta, niin jätetäänpä se moottori sittenkin paikalle. Tästä ei mikään viimeisen päälle tuuninkin vehe tulossa, että kävisi kaikki läpi, kaikki rungot ja ynnä muut, että ei senkään puolesta tarvitse irrottaa tuota. Katsotaan mitä tuolta löytyy. Löytyykö se syy miksi ei käynnisti niin täältä sitten vai? Aha, sieltä lähti koko pinnapultti pois. No, ei se haittaa. Niin mahtaa lähteä kyllä tästäkin. No, tulukaapa nyt rikaat sieltä pois. Kansi on ainakin aika ehjien näköinen. Ei oo mitään metallinpalasia. Eikö mahu tulemaan? Pahasti näyttää siltä, että ei. No voi. Tää yrittää saada nuo pinnapultit auki. Okei, toinen lähti ainakin ihan suosiolla. Joo. Ei sitä tarvinnutkaan, kun toinen irrottaa, se saa sitten pyöräytettyä tulle. Laitetaanpa siihen vähän paperia, niin ei heti välttämättä tuo alakerta täynnä kaiken maailman paska. Sylinteri on kyllä ihan hyvässä kunnossa, ei täällä mitään ihmeellisempää näy. Laitetaan sinne vaan uusi mäntä ja ei muuta kuin kovaa ajuu ja uusi tiivistesarja. Ei se tuo mäntäkään kyllä hassumman näköinen oo. Tuolla on vähän jälkiä tuolla laijalla, mutta samapa se nyt vaihtaa. Tämä todennäköisesti siis menee vaan mökkimopoksi, vaikka kilvet siellä on ja ihan tieliikenteeseenkin tämän voisi laittaa, mutta näillä näkymin menee vaan mökille mökkimopoksi. Sen takia tästä ei mitään näyttelypeliä nyt tehdä. Näille pitää keksiä jotakin. Pitää katsoa, jos saisi jostakin halavalla vaan toimivat iskarit siihen, niin ei tarvitsisi alkaa purkamaan ja kunnostaa. Tämä on nimittäin ihan jumissa. Justia hakkasi sitä tuossa eikä se inahtanutkaan mihinkään suuntaan. Leponko löytäisi vaan uudet. Käytetyt uudet. Tällä kertaa ei ole enempää aikaa tuota purkaa. Oikeastaan en mä varmaan tuosta enää puraa mitään muuta kuin nuo pumput. Pitää siihen käydä uusi mäntä ostaa ja tuo yläpään tiivistesarja ja seuraavalla kerralla lyödä sitten kasaan tuo yläkerta ja
Jos olisi saanut hommattua ne iskarit tuohon. Sitten tuo eturengas pitää ostaa uusi. Siellä ei kyllä varmasti enää ilmat pysy. Jätetään tämä projekti nyt tälle mallille tähän ja jatketaan jossakin kohtaa myöhemmillä videoilla sitten tätä. Laita kanava tilaukseen ja palataan sitten seuraavissa videoissa taas asiaan. Moro!